Neiti Heinonen on lähtenyt tutustumaan maamme pääkaupunkiin. Tässä on eräs Helsingin maamerkeistä 3 vuotta sitten paljastettu 3 seppää esittävä Felix Nylundin realistinen pronssiveistos Heikinkadun ja Aleksanterinkadun risteyksessä. Se sijaitsee 5 vuotta sitten valmistuneen Stockmannin mannermaisen tavaratalon edessä. Helsingissä on sangen joutuisaa liikkua raitiovaunulla. Suomalaisista kaupungeista raitiotielaitos löytyy lisäksi vain Turusta ja Viipurista. Näin neuvotaan matkustavaisia. Ystävällinen rahastajakin opastaa matkustajia mielellään ja on aina valmis auttamaan. Matkustajakoti osui matkan varrelle. Neiti Heinonen päättää kirjautua 1 yöksi, niin paljon riittää Helsingissä ihasteltavaa. Hyvin nukutun yön jälkeen hän nauttii aamukahvin ja suunnittelee päivän ohjelmaa. Kotiväelle olisi vielä hankittava tuliaisia. Viimein on tullut aika palata kotiin. No nyt on neiti Heinosen vuoro. 1 biletti ensimmäiseen luokkaan. 20 markkaa, kiitos. Ja nyt laiturille, jossa Turun juna jo odottaa. Vain 5 tuntia kestää junamatka Turkuun. Ja kohta neiti Heinonen pääsee kertomaan ystävättärilleen suurkaupungin ihmeistä. Minustakin ne yritti hirveästi ottaa siellä kuvia, kun ne näki tällaisen tunnetun henkilön. Vaikka niillä itsellä on Risto-Matti Ratia ja hänen anus.